What? Try not to leave too much of it to chance, because I got too much of it to chance. It was raining, hidden aboriginal dance for containment or banishment. Either way, I felt a plane shift. Maybe I felt like Fox HP. Ei oo kauan. Nolla HP. Oli pieni lampus heti alkuun, kun haluaisin kuka se dynamiitin on pasko sieltä päältä? Siis siis mä koitin ainakin paskos sitä, mut se ei räjä. Niin, saako tappaa jamsterin hetki? En mä afkis. Oh. Kostoksi. Miten niin kostoksi? Sä ammuit mua ensin. Toppa no, koira. Fuck! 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 Oh! Mä ootan. Mä helvetti. Anteeksi. Moi. Se on Masna. Okei. Ei vittu, se ei moi vittu. Odota, odota. Kyllä mä handlaan tätä hommaa. Ei saa! Hippous. Mitä siellä tapahtuu? No ei! Ui saatana juoskaa! Ei! Ei näin purkkaa vaan tää! Ei, haluaa. Hyvä ajatus. Oi vittu se onnistuu. Sille jo se tapahtuu. Siinä oli naatti. Mä laitan sua varten naatti. Kuolema. Kuolema osa yksi. Saatana, yritit vielä. Tietenkin. Ai! Hold up. Wait a minute. Something ain't right. Oli hyvät viimeiset paljon. Ei. Kaunista jättä, nyt ei ihan onnistu. Mitä sä nyt muut ammuit? Well, shit. Mä vaan niin tappu. Vittu nyt. En katso ylöspäin paneet. Mitä sä teet? Kuka se oli? Minä ei jipeä vaan perseä.